Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, tässä on kuultu hyviä puheenvuoroja. En rupea noita samoja asioita toistamaan, mutta tuolle Mikolle täytyy sanoa, että kun sä olit nyt jo näin liikuttunut ensimmäisestä strategiastasi, niin olisi hauska olla näkemässä, kun sinä olet viidettä tai kuudetta strategiaa, että kuinka valtoiminaan ne kyyneleet sitten valuvatkaan. Ehkä toinen kevennys tähän alkuun. Näitä on näitä strategioita ja ohjelmia joutunut monenlaisia seuraamaan. Ja joskus aikoinaan yhdestä kirjasta luin, tämä pitäisi olla lasten hokema 1300-luvulta, lasten suustaan se aina totuus kuullaan. Ja se kuuluu, että jos ei olisi ollut suuria suunnitelmia, niin ei olisi tehty virheitäkään. Ja näin se varmasti on. No, Mikko puuttui tuohon työskentelytapaan. Ehkä tämä nyt kaiken kaikkiaan kuitenkin, vaikka tämä oli niin raskas, niin oli paras niistä strategiatyöskentelytavoista, jossa olen ollut mukana. Mutta niin kuin tuolla ryhmien puheenjohtajien palaverissa totesin, niin on varmasti syytä kartoittaa sitten, että onko tässä parantamisen varaa tällaisessa tavassa työskennellä. Varmasti se vähän liian raskas oli. Tuolla sivulla 5 niin on tämä, voiko tätä nelikentäksi sanoa, jossa on nämä skenaariot, joita aina pitää strategioissa olla. Voi todeta, että me ollaan oikeastaan tällä hetkellä jokaisessa näissä nelikentän osassa. Eli armottoman kilpailu itsekkäässä maailmassahan me ollaan oltu jo tosi pitkään. Saa nähdä, päästäänkö siitä koskaan eroon. Tuskin meikäläisen elinaikana. Pohjoisen megainvestointien maailma, jota on hehkutettu viime vuosina, voi sanoa jatkuvasti. It's a long way to Tipperary, voisi sanoa, että niin kuin kaikki tietää, niin ne on todella pitkässä kuusessa. Tyrehtyneen kasvun sulkeutuvassa maailmassa myös ollaan ja globaalien verkostojen lähitalouden maailmassa. Kun lukee sitten niitä tarkempia, tai katsoo niitä tarkempia kuvauksia, joita on siellä loppupuolella, niin voi todeta, että siellä todellakin löytyy jokaisesta semmoista, missä me ollaan. Ja nyt pitää tietysti muistaa strategiasta, joka siellä on heti alkuun toettu, että se on tavoitteellinen kuvaus. On turha niin kuin kuvitella, että me pystyisimme sen kokonaisuudessaan toteuttamaan kaikki ne hyvät tavoitteet, mitä tuolla on. Mutta jos osakaan saadaan toteutettua, niin hyvällä tiellä ollaan. No, tämä rohkeasti uudistuva Skandinaavian pohjoinen pääkaupunki, minä maantieteilijänä olen moneen otteeseen jo sen taistelun käynyt siitä, että me emme ole Skandinaaviaa, mutta ei se näytä perille menevän. Tämä meidän imagokonsulttihan tämän meille toi, ja se on nyt jo iskostunut niin pitkälle, että turha sitä on lähteä perumaan. Ja toisaalta tuolla Euroopassa niin ei ihmiset, kun niiltä kysyy, niin että kuuluuko Suomi Skandinaavia, niin valtaosa on sitä mieltä, että kyllähän se sinne kuuluu. Mutta ihan lähtökohtaisesti se ei ole oikein hyvä tuo perustelu. Sitten kun siellä puhutaan kilpailukykyisen kaupunkiseudun elinkeinotoiminnasta, kuinka se työllistää, niin mä en tiedä kuinka moni luki
Kärppien entisen puheenjohtajan ja arvostetun talousmiehen syntymäpäivähaastattelun, niin hän kyllä sanoi minusta aika raflaavasti, että niin kuin on viimeaikaisia kommentteja, kun on vähän lueskellut, niin että kuvitellaanko Oulussa, että kun maailmanpyörä alkaa pyörimään Hietasaaressa, jossa niin se ei missään tapauksessa muuten pitäisi pyöriä, vaan jossakin aivan muualla. Ja sitten kun kaupan tiloja rakennetaan tuonne keskelle kaupunkia sen innoittamana, että on menty 30 metrin syvyyteen, sitten, että miten se Oulu sitten poikkeaa muista kaupungeista? Näyttää siltä, että monet haluaa, että Oulun keskustan pitää olla just samanlainen kuin kaikkialla muuallakin. Ja kun niin lueskeli sitten tätä, että kun tuonne asemaseudulle ei ainakaan vielä näytä nousevan se uusi uljas asema, että mitä liikkeitä sinne oli jo ilmoittautunut, että olisivat tulossa. Kaikki oli tämmöisiä kansainvälisesti toimivia firmoja, ja menimmepä melkein minne tahansa maailmassa, Oulun kokoiseen kaupunkiin tai puhumattakaan Oulusta suurempaan. Kaikki ne löytyy siellä. Ei siellä ollut mitään niin kuin omaa leimaista. Ja ei Arposella ollut vastausta eikä minullakaan. Jotain on mielessä jossain yhteydessä pitää tuoda esille, että mitä omaa leimaista, semmoista, jonka takia ihmiset niin todella voisi Ouluun tulla. Mä en usko, että se, että siellä on hirveästi kauppoja, jotka tarjoaa samoja rättejä, mitä saa mistä maailmasta tahansa, että se olisi se vetovoimatekijä. No Mikko viittasi siihen ja joku muukin, että taisi olla molemmat Mikot, niin että hieno asia, että tämä monimuotoinen kaupunkikulttuuri on nyt kunnolla täällä esillä. Ja nyt pitää vaan toivoa, että siinä edettäisiin sitten, meillä on oikeastaan valmis ohjelmakin, jonka Charles Landry kävi täällä tekemässä, niin edettäisiin sen mukaan. Tämä Mikko tuolta äärimmäiseltä vasemmalta niin viittasi tähän joukkoliikenteeseen. Ja aivan samaa mieltä hänen kanssaan, ja kyllä hänen luvut on vähän vaatimattomia. Pyritään tavoitetilaa vuoteen 2016, niin julkisen liikenteen osuus 6%. Ei sillä juuri ja puhumattakaan sitä, että 2020 7%. Oulu on levittäytynyt pitkin peltoja ja metsiä, ja se, millä me voisimme erottautua ja saada tänne tulemaan ihmisiä muualta, on se, että me tekisimme jotakin todella omaleimaista joukkoliikenteen suhteen. Itse kukin voi miettiä, että mitä se voisi olla. Siellä opiskelijoiden yhteydessä todetaan, että Oulu on Suomen paras kaupunki opiskella. Kuinka ollakaan, mikä on se asia, josta opiskelijat valittaa kaikkein eniten, se on Oulun joukkoliikenteen surkea taso. Eli sieltäkin puolelta löytyy huomattavaa muutosta. No semmoinen voi sanoa tietyllä tavalla positiivinen kehitys aikaisempiin strategioihin verrattuna, niin siellä useammassakin yhteydessä on kestävä kehitys esillä, ja siitä on varmasti 2-3 strategiaa sitten, kun se nyt saatiin sinne jollakin tavalla, nyt se siellä kuitenkin on, ja sen puitteissa pitäisi kyllä pystyä toimimaan. Oleellista on nyt sitten se, että kun mennään niihin ohjelmiin, niin mä en kyllä kovin monta esimerkiksi kun esittelylistoja ajattelee ja isojakin asioita kun esitetään, niin
harvon niissä viitataan esittelyteksteissä strategioihin. Että ehkä semmoinen opetus, joka pitäisi nyt olla, että jos tämä on tarkoitus, että se kuluu virkamiesten ja eri lautakuntien kaupunginhallituksen käsissä, niin tämä ainakin on, että vedotaan nyt sitten, että mitä tuolla strategiassa on sanottu ja yritetään sitä toteuttaa. Niin ei tarvitse sitten miettiä sen lasten hokeman mukaisesti, että jos olisi toimittu kunnolla, niin ei olisi sitten näitä virheitäkään tehty. Ei muuta. Valtuutettu Hänninen, olkaa hyvä. Kiitoksia arvoisa puheenjohtaja. Hyvät sisaret ja veljet, hyvät toverit. Strategiaprosessi on ollut hyvin perusteellinen, joidenkin mielestä raskaskin, mutta ne tässä hetkessä ja asennossa hyvin tarpeellinen meille. Jos joku sanoo, että ei ole päässyt vaikuttamaan tähän asiakirjaan, niin se on kyllä ollut ihan itsestä kiinni, että ihan kaikki ne ihmiset, jotka ovat halunneet vaikuttaa, niin sinne on sanoja löytynyt. Meidänkään ryhmältä ei ihan kaikkia sanoja saatu sinne, mutta selkeästi tässä strategiassa on ryhmämme tahtotila näkyvissä. Lapset ja nuoret ovat painopisteessä, keskiössä, niin pitääkin. Taloutemme tasapainottaminen on nyt elämän ja kuoleman kysymys. Velaksi eläminen ei voi pitkään jatkua tässäkään kaupungissa. Nuorisotyöttömyys ja työllisyyden kehittäminen ovat avainkysymyksiä alueellamme, ja nämä on myös kirjattu näkyviin kehitysosiossa. Maailmanlaajuinen taloudellinen lama, ei kokoomuksenkaan valtuustoryhmä pysty hirveän paljon siihen vaikuttamaan, vaikka tahtoa on. Sanat strategiassa on hyvät ja toivottavasti myös teot tämän valtuustokauden jälkeen. Todellista rohkeutta vaatii nyt tehdä päätöksiä myös ikävissä asioissa. Kiitoksia. Valtuutettu Roivanen, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, nyt on saatu maaliin Uuden Oulun ensimmäinen strategia, ja sitä on tietenkin pohjustanut tehty valmistelutyö. Itse asiassa tuo työ on alkanut jo silloin, kun tätä kuntaliitosta valmisteltiin, laadittiin yhdistymissopimus, ja se, jos mikä, on hyvin vahvasti strateginen sopimus ja strateginen paperi. Siinä itse asiassa paalutettiin ne tärkeimmät paalut, jonka varaan sitten koko tämä liitos on tehty ja myöskin kaikki nämä asiakirjat valmistettu. Tämä yhdistymissopimus sitten on ollut pohjana, kun yhdistymishallitus lähti valmistelemaan tätä teknisesti tätä lopputyötä, eli tätä liitosta, ja nimesi 5 eri toimikuntaa, ja nämä toimikunnat sitten kaikki valmistivat omaltaan sektoriltaan asiakirjat. Ja itse sain olla mukana tuossa palvelujen järjestämistoimikunnassa, ja sieltä lopputuottoina tuli palvelujen järjestämisohjelma, joka sittemmin on hyväksytty myöskin kaupunginvaltuustossa, ja se on ollut erittäin hyvänä pohjamateriaalina, kun on palvelumalli 2020 linjauksia sitten suunniteltu. Ja nämä linjaukset on tehty, se muodostaa yhden tärkeän asiakirjan, ja tämän lisäksi valtuustosopimus, jota ei tietenkään valtuusto ole hyväksynyt, vaan poliittiset ryhmät ovat sen hyväksyneet, mutta se on erittäin merkittävä asiakirja, ja sekin on hyvin vahvasti strateginen asiakirja. Tässä uudessa strategiassa korostuvat 3 tärkeää arvoa: rohkeus, reiluus ja vastuullisuus. Ja nyt me elämme erittäin vaikeita taloudellisia aikoja, ja meidän täytyy tehdä isoja päätöksiä. Me emme selviä näistä toimintatapoja muuttamalla, emme missään nimessä, vaan vaaditaan ihan selkeästi
isoja tekoja, rakenteellisia muutoksia, ja näissä tarvitaan nyt juuri vastuullisuutta, että me kannamme vastuun, ja se tarkoittaa myöskin virkamiesvalmistelua. Että virkamiehet kantavat vastuun ja myös poliittiset päättäjät kantavat vastuun. Tarvitaan rohkeutta niin virkamiesten kuin poliittisten päättäjienkin osalta, että saamme nämä asiat pelaamaan. Strategia ei sinällään ole minun mielestä se paperi, jota kaikessa luetaan, mitä pitää tehdä, vaan strategiasta johdetut ohjelmat ovat niitä, jotka antavat sitten tarkempia suuntaviivoja muun muassa eri hallinnon aloilla tehtävistä muutoksista. Valtuutettu Lepistö, olkaa hyvä. Kiitoksia. Kahteen asiakohtaan tässä strategiapaperissa. Ensiksi kysymys liittyen tuohon lähtökohtiin. Tässä kohdassa on maininta, lisäksi koko henkilöstö on voinut kommentoida työn välivaiheita valmisteluprosessin aikana. Niin kysyisin, että onko henkilöstöä kuultu laajemminkin vai onko toimittu niin, että on henkilöstöjärjestöjen edustajat olleet näissä tilaisuuksissa, ja minkä verran henkilöstö on kommentoinut, kun on ollut tällä lailla mahdollisuus, ja näkyykö strategiassa henkilöstön kommentit, nousiko sieltä jotakin erityistä tähän meidän strategiaan. Ja toinen asiakohta noissa painopistevalinnoissa, tässä on kilpailukyvyn kohdalla mainittu yritysvaikutukset otetaan huomioon kaupungin päätöksenteossa, niin aivan tällaisena huomiona, että meidän varmasti olisi hyvä päätöksiä tehdessämme ottaa, niin kuin nuo yritysvaikutukset otetaan huomioon, niin huomioon myöskin se, mitä kukin päätös vaikuttaa kuntalaisiin, mitä se vaikuttaa lapsiin ja nuoriin ja mitä se vaikuttaa ympäristöön, aina jokaisen päätöksen kohdalla. Valtuutettu Halonen, ja jos sopii, että Timo Nousiainen vastaa noihin kysymyksiin valtuutettu Helasen puheenvuoron jälkeen. Valtuutettu Halonen, olkaa hyvä. Kiitoksia, arvoisa puheenjohtaja. Tämä on hyvä ja kelvollinen dokumentti, en mäkään täällä moittimaan, vaan ilomieli on tätä hyväksymässä. Tämä on vähän niin kuin tämmöinen savolaisten savotta, että tämä on niin kuin pitkä ja iso ja laaja, mutta tämä vaatii vielä työtä ja tämä on tekemistä vaille valmis. Ja siihen tekemiseen on nyt jonkinlaisia otteita jo otettukin tuolla. Täällä on 6 kappaletta näitä erilaisia toimenpideohjelmia listattu ja minusta se on hyvä asia. Ja me ollaan tekemässä nyt pitkää työtä tässä ja tässä on paljon muutoksia tulossa jo tämän niin kuin meidän tahtotilan takia, mutta tämä taloustilanne vielä antaa siihen omat mausteet, niin jotenkin tuntuu siltä, että nyt johtamisen rooli ja johtamisen tärkeys on tässä tilanteessa entistä tärkeämpi ja sitä ei niin kuin missään tapauksessa pidä ohittaa. Ja tuntuisi jotenkin hyvältä, jos me vielä voitaisiin lisätä tänne ohjelmalistaan 7. toimenpideohjelmaksi tuommoinen johtamisen kehittämisen toimenpideohjelma, joko niin, että se on siellä muutoksena, että kaikki me nyt se hyväksytään, tai sitten, että se tulisi edes pontena tänne mukaan. Tämmöistä ajattelin, että johtamisen roolia pitää korostaa tämän strategia-aikataulun aikana. Valtuutettu Helanen, olkaa hyvä. Kiitoksia. Tässä on mainittu moneen otteeseen jo sitä, kuinka tämä prosessi on ollut raskas ja nyt ollaan päästy tähän. Toivottavasti kaikki muistetaan, että nythän meillä tosiaan tämä työ vasta alkaa. Ja nyt mitä tullaan mittaamaan sitten meidän strategisen johtamisen osaamista. Ja tarkoitan sille sekä meitä valtuutettuja että virkamiesjohtoa. Tässä kun on nämä strategiset linjaukset 5 alueelle jaettu, niin ensimmäinen kysymys koskee sitä, että miten näiden 5 linjauksen vaikuttavuuden korrelaatiota tullaan katsomaan. Täällä siihen kiinnitettiin jo, taisi olla valtuutettu Salmi, joka tästä puhui, mutta sillä on merkitystä kovasti, miten nämä,
nämä eri linjaukset sitten toisiinsa pääsevät vaikuttamaan, jotta tässä strategiassa lopputulemana onnistutaan. Sitten kiinnitin huomiota, täällä puhutaan eri puolilla tätä paperia välillä toteuttamisohjelmasta, sitten puhutaan toimeenpano-ohjelmasta ja sitten toimenpideohjelmasta, että pientä ehkä tarkennusta voisi olla, että tarkoitettaneen kutakuinkin samaa tietysti sitten näillä termeillä. Siihen liittyy myöskin kysymys, kuinka tätä seurantaa ja arviointia aiotaan aikatauluttaa, koska indikaattoreista suurin osa on vuosittaisia indikaattoreita, kun sitten taas nämä pidemmän aikavälin tavoitetilat on asetettu tänne valtuustokausien loppuun, että toivottavasti saamme ja kaikki tiitterästi olemme mukana tässä seurannassa ja arvioinnissa koko ajan. Ja jotta pystytään sitten tekemään mahdollisesti tarvittavia niitä liikkuja oikea-aikaisesti, ettei tarvitse sitten 2020 todeta, että kyllähän nämä strategiassa oli esillä, mutta emme niihin tarttuneet. Ja samoin sitten näille toimenpideohjelmille toivottavasti saadaan sitten syksyllä, kun niistä tarkemmin päätetään, niin myöskin sillä lailla aikataulutusta, että koska niillä ratkaistaan se, miten tämä todellakin kaupunkilaisten ja kaupungin arjessa oikeasti elää. Pieni pettymys, tai mikä tämä nyt, miten tämä kuvaisi, mutta täällä ympäristön kestävyys, yhdyskuntarakenteen eheyslinjauksessa on mainittu mukava niin, että tämä moni-ilmeiset alueet on tähän elävään vetovoimaiseen kaupunkikeskuksen oheen laitettu, mutta tälle alueiden moni-ilmeisyydelle ei ole mitään mittaria olemassa, että toivottavasti ei tarkoita sitten vaan tähän ydinkeskustaan liittyvää eheytymistä sen mittarin puuttumisen vuoksi. Ja lopuksi sitten haluan vain Anna-Kaisa Lepistöä kompata sillä, että tuo vaikuttavuuden laaja arviointi sitten niin kuntalaisiin, ympäristöön, henkilöstöön kuin talouteenkin tulee tässä huolehdittua ja samoin komppaan Eero Halosen esille nostamaa johtamisen kehittämisohjelmaa. Ja nyt vastauksia Timo Nousiainen. Joo, puheenjohtaja, tässä paljon oli hyviä puheenvuoroja. Oikeastaan niin Anna-Kaisalta oli selvä kysymys, eli miten henkilöstö on voinut osallistua. Tässä on ollut koko henkilöstölle mahdollisuus 3 kertaa tämmöisellä sähköisellä osallistumisella, niin ottaa näihin lähtökohtiin kantaa sitten, niin näihin linjauksiin ja sitten näihin arvoihin. Ja en nyt niin tarkkaa määrää muista, mutta niin useampia satoja aina osallistunut siihen niin kun on ollut mahdollista. Ja oikeastaan, ja sitten tietenkin tämä on ollut tämä meidän nuorten ryhmä, missä on niin sai ilmoittautua tämmöisiä 80-luvulla syntyneitä työntekijöitä, niin se porukka on se koko ajan keskustelussa mukana. Ja voiko ottaa jotakin semmoista erityistä asiaa, mikä henkilöstö on tullut esille, niin ehkä äkkiseltä niin vaikea yhtä asiaa niin nostaa sitä esille, mutta kyllähän niin tässäkin niin strategiasta, milloin siitä tulee elävä, niin on milloinka siitä puhutaan. Ja kyllä se lähinnä kuitenkin se, mitä halutaan saada aikaan, niin siitä puhuminen niin on se itseisarvo ja se, että sitä on keskusteltu henkilöstön kanssa, ollut mahdollista ottaa kantaa, niin ei tarvitse puhua erikseen niin tämmöistä strategian toimeenpanosta, vaan se valmistelu on jo osa sitä toimeenpanoa, keskustellaan, mitä halutaan saada aikaiseksi. No näistä sitten Suvilla tuli tätä vaikuttavuutta ja arviointia, eli nyt tuossa on niitä indikaattoreita, niin sieltä on nostettu semmoisia indikaattoreita, mitä niin vuosittain valtuusto seuraa, mutta esimerkiksi sieltä vaikka se kuntalaisten hyvinvointi, niin meillähän on niin oikeastaan tämä sähköinen hyvinvointikertomus, mitä ollaan tässä yhteydessä laadittu, niin sitä me tullaan oikeastaan sillä tavalla, että valtuut pystyy sitä kuukausittain seuraamaan, että ei ole vielä puheenjohtajan kanssa ollut keskustella, mutta ajatuksena, että nyt tämä aukaistaan valtuutetulle tämä hyvinvointikertomus, ja sinne teille annetaan tunnukset, ja voitte käydä sitä seuraamassa, mutta jos on mahdollista, niin tulla sitä esittelemään, että miten se toimii niin jossakin kokouksessa infona. Että tavallaan tässä on vähän eritasoisia juttuja, joitakin seurataan vuosittain. Sitten ajatuksena, että tässä on puolessa välissä niin valtuustokautta, niin on tähän
prosessiin liittyvä niin valtuuston tämmöinen niin arviointipäivä niin laajemmassa kuvassa, mutta sitten on asioita, mitä seurataan kuukausittain ja joitakin kyllä tiheämpää, että tämä arviointi tullaan järjestämään. Tässä näihin kysymyksiin. Kiitoksia ja seuraavaksi valtuutettu Haapanen, olkaa hyvä. Kiitos valtuuston puheenjohtaja ja kiitos kaikille, jotka on tätä työtä tehneet ja vääntäneet. Ja me, jotka ollaan työssä eduskunnassa, niin me ei olla ihan sen työn takia pystytty ainakaan niihin konkreettisiin tapaamisiin osallistumaan, koska ne oli keskellä viikkoa, mutta toki seurattu ja kommentoidahan on pystynyt sitten sähköisesti. Tämä on varmasti niin kuin hyvä työväline virkamiehille ja meille valtuutetuille, mutta jos ajattelee, niin kuin täällä sanotaan, että tämä on Oulun kaupunkiyhteisön strategia, niin ei tästä sellaista sielua ja sydäntä löydy, enkä ryhdy itkemään tätä lukiessa, että tämä mua jollain lailla liikuttaisi tai koskettaisi. Tämä on hyvin tekninen ja tämmöinen, miten mä sanoisin, käytännöllinen paperi, jossa on hyvin tarkkaan niin kuin määrälliset, kvantitatiiviset määrät laitettu niin kuin aiemmissakin strategioissa, mihin päämäärään pitää päästä. Ja ne on hyvä, että ne kyetään määrittelemään ja hakemaan ne tavat, mihin päästään. Mutta jotta tämä todellakin koskettaisi kuntalaista, niin puhutaan silloin laadusta siitä, että kuinka puhutellaan. Täällä puhutaan kyllä vuorovaikutuksestakin, kuinka kohdataan se lähimmäinen, tervehditäänkö, otetaanko huomioon, kuuluuko Oulu kaikille. Ja toivottavasti Oulu on kaikkien kaupunki. Ja sillä tavalla pohdin, tässä tulikin jo Timo Nousiaiseltakin vastaus, että miten tätä lähdetään eteenpäin viemään, että halutaanko yleensäkään, että tästä tulee niin kuin kaikkien kaupunkilaisten strategia vai tyydytäänkö siihen, että tämä on todellakin meille hyvä työväline ja kelpo sellainen. Eli se kysymys, mitä mä kysyin koko ajan itseltäni, että miten tämä strategia parhaiten palvelee kuntalaista, niin tähän meidän tulisi kyetä vastaamaan. Tavoitetila on, että rohkeasti uudistuva Skandinavian pohjoinen pääkaupunki, jokaisen pitäisi omalta osaltaan kyetä vastaamaan, miten minä omalla tekemisellä ja olemisella teen tästä kaupungista niin hienon ja hyvän paikan, että se on Skandinavian pohjoinen pääkaupunki. Yleensäkin niin mä ajattelen tämä Oulun tilannetta sillä tavalla, että tässä taloustilanteessa niin voitaisiin joskus miettiä, että mikä on se, että miten me saataisiin vielä selkeämmin se yhteinen tahtotila rakennettua ja välitettyä sitä kotiseuturakkautta, välitettyä myös lapsille ja nuorille, että he tahtoo elää ja täällä on kiva elää ja he tahtoo työskennellä tämän paikan ja pohjoisuuden eteen. Ja voivat sanoa, että jes, että tämä on Oulu on hieno kaupunki ja mä omalta osalta haluan viedä tätä eteenpäin. Valtuutettu Kailo, olkaa hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Kyllä kun kuuntelen näitä talouslukuja, niin totta kai tässä on huolestunut. Ja niin kuin Juha Hänninen sanoi, se on elämän ja kuoleman kysymys joillekin henkilöille. Mulla herää kuitenkin kysymys, kun mä luen tätä strategiapaperia. Ja täällä on semmoinen kohta, jota mä en niissä seminaareissa ollut ainakaan huomannut. Välttämättömät toimenpiteet ja senaariokohtaiset varautumissuunnitelmat. Siellä lukee, jos mä en kyllä sitä näe sitä koko tekstiä, kun se on niin pientä pränttiä, mutta sieltä paistaa esiin, uskalletaan tehdä vaikeitakin päätöksiä. Ja mulla olisi sellainen yleinen kysymys kaikille, että kenelle ne vaikeat päätökset, keneen ne kohdistetaan. Miksi puhutaan aina kipeistä ja vaikeista päätöksistä? Mä itse ajattelen niin, että kun jos tasataan resurssit ja vastuut ja velvollisuudet ja niin edelleen, huomioidaan ihmisten elämäntila ja varallisuus ja niin edelleen, niin ei tarvitse kenellekään tehdä kipeitä päätöksiä, suunnataan vaan toimenpiteet niin, että ne, joilla on
eniten varaa puhaltaa yhteen hiileen ja osallistua yhteisöllisesti tähän kaupungin kehittämiseen ja talousongelmien ratkaisuun, niin suunnataan sinne ne toimenpiteet. Ja se ei varmasti ole heille kovin kipeätä, eli jos hyvätuloiset joutuvat vähän elintasoa laskemaan, niin mikä ihmeen kipeä tai vaikea päätös se on? Se on erittäin vaikea päätös niille sotaveteraaneille, vanhuksille, omaishoitajille, pienituloisille, työttömille, joihin nyt tuntuu kohdistuvan tämä kevyt demokratia, joka on piilotettu tänne strategiapaperiin. Täällä on kyllä hienoja sanoja, joita ollaan pyöritelty kauan, rohkeus, reiluus, vastuullisuus, ja olen ihan samaa mieltä Mikko Rauduskosken kanssa, että ne on kaikki, siis tämä oma vastuu ja muu, niin tosi hyviä asioita, mutta ne asettuu tiettyyn historialliseen kontekstiin, ja ne on reiluus ja vastuullisuus toteutuu vain, kun huomioidaan laajemmin yhteiskunnalliset valtasuhteet. Esimerkiksi vastikkeellisuus, siitä puhutaan ilman omaa syytään työttömiksi joutuneiden kohdalla usein pitää saada vastiketta sosiaaliturvalle tai jollekin muulle, ja meillähän on valtavat sosiaaliturvamenot nyt Oulussa tämän työttömyyden takia. Miksei puhuta suuryritysten vastikkeellisuudesta? Haluaisin herättää, vaan tämä on viimeinen kommentti. Vastikkeellisuus kuuluu myös suuryritysten yhteiskuntavastuuasioiden piiriin, ja siitä me ei koskaan puhuta. Heilläkin on isänmaalliset vastuudet tulla mukaan kehittämään, pelastamaan taloutta, eikä aina vain ne kaikista heikoimmassa asemassa olevat. Kiitos. Valtuutettu Huttu Hiltunen, olkaa hyvä. Puheenjohtaja, hyvät kaupunginvaltuuston jäsenet, kiitos tähän prosessiin, mitä on saanut heti alkukaudesta tätä valtuuston kautta olla mukana tässä luottamushenkilönä tässä strategiaprosessissa. Ja 4 vuotta, edellistä vuotta, sanotaanko oululaisittain, ällistelin sitä, että eikö tässä strategiajutussa näin isossa kaupungissa pureudutakaan niin kuin meidän näkemyksiin ja henkilöstörakemyksiin. Mutta nyt on kiitoksen aika puheenjohtajalle ja sille, jotka ovat tämän mahdollistaneet, että tämä prosessi on tässä vaiheessa lähtenyt jo menemään. Tietyllä tavalla vielä tuota jalkauttamista, mistä valtuutettu Rauduskoski ja moni muukin on jo puhunut, ja Anna-Kaija Lepistö siitä henkilöstön osallistumisesta tähän prosessiin, niin itse tietyllä tavalla on toisella puoliskolla täällä kaupungilla töissä, mutta toisella puoliskolla yksityisellä sektorilla, niin kyllä minä sen koen ainakin näin viranhaltijana, että se on jäänyt aika köykäiseksi tämän, sanotaanko, niin kuin henkilöstön osallistuminen tähän prosessiin. Ja minusta se olisi A ja O se, että näin 13 000 henkilön kaupungissa, niin viranhaltija kaupungissa, niin ne osallistuisivat, jotka todella sitä toteuttavat, tätä strategiaa, että siinä minusta on kyllä nyt aika lailla korjaamisen varaa, ja tähän liittyen vielä tuosta, tuliko äsken vastaustakin, mutta että milloin tätä aiotaan päivittää, niin se on minusta aika oleellinen tekijä siihen kanssa, että se ei jää sille hiirenkorvalle tai jääpi tai sitten kulutua meidän iPadin muovisuojus siinä ja niin, että savu nousee, kun sitä strategiaa päivitetään ja selataan, että milloin on tulossa meillä niin kuin päivitykset tähän, että minusta se on aika tärkeää. Sitten jos joku yksittäinen tarkempi linjaus, mitä sieltä hyvin niin kuin löytää ja etsii, niin ne on kyllä hyvin saatavissa. Eli menisin tuonne sivulle 10, siellä on vaikuttavat ja tehokkaat palvelut järjestetään asiakaslähtöisesti, niin yleviä tavoitteitahan täytyy olla ja tavoitteellistahan tämä strategiatyö on, mutta siellä on kyllä pari semmoista miettimisen arvoista asiaa. Toinen on tämä, että kuntapalvelun sähköinen asioiden osuus nousee 30%, eli vähintään 30% kuntalaisten tarjottavista palveluista on sähköistetty. Ja toinen siinä alla, että 80% asioinnista tapahtuu sähköisen asiointikanavan kautta. Meillä Oulussa tietoliikenneyhteydet näin isossa laajassa kaupungissa ei ole mielestäni kunnossa, ja siitä on näyttöä viime hallituskaudella siitä, apulaiskaupunginjohtaja Kenakkalan avustuksella, myötävaikutuksella tähän asiaan pureuduttiinkin, ja siihen ei kyllä ole löytynyt sitten sillä tavalla, että markkinavoimat eivät halua Pohjois-Pohjanmaalla tehdä töitä tämän eteen, että saadaan kattavat tietoliikenneyhteydet, ja tarvittiin julkista sektoria. Hyvät esimerkit on muun muassa tuolla
Pudasjärvellä, Iissä, Puolangalla, Utajärvellä, jossa kunta tai sitten osuuskunnat ovat tähän lähteneet mukaan, mutta puutteita näissä on jopa kännykkäyhteydessä, että minun mielestä nämä pitäisi ensin saada kuntoon. Valtuutettu Kemppainen, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Ihan aluksi kannatan puheenjohtajan keskustelun alussa tekemään lisäystä, joka ryhmien puheenjohtajien toimikunnassa päivällä käytiin, niin kannatan tätä esitystä, että se ei vaan jää kannattamatta. Puheenvuorolista on jo aika loppusalla. Mutta se, mihin asiaan tässä haluaisin kiinnittää, on paljon keskusteltu tästä strategiasta ja sen prosessista, mitä siihen liittyy, ja voin kyllä ihan allekirjoittaa niitä asioita. Se, että on mukana ollut alusta asti ja koko ajan, niin sen vaikuttamisen mahdollisuus on ollut sillä tavalla hyvä, että tässä vaiheessa enää en näe, että tähän pitäisi jotain lisätä tai muuttaa, ja näen tämän asiakokonaisuuden ihan hyvänä. Ainoa, mihin nyt tällä hetkellä, tai mikä minun kirvoitti oikeastaan tähän puheenvuoroon, niin oli valtuutettu Anne Snellmanin puheenvuoro. Ja se, että meillä määritellään tässä strategiassa, on kirjattu näin, että muutokset vaativat muutosten johtamista sekä strategisen johtamisjärjestelmän keinoin että käytännön esimiestyössä. Johtamista tukevia keinoja ovat muun muassa johtoryhmätyöskentely, kehityskeskustelut, palkitsemismallit. Ja samaan aikaan meidän rinnalla kulkeva valtuustosopimushan siellä on kirjattu näin, että palvelurakenteen muutos edellyttää hyvää johtamista. Työhyvinvointijohtaminen on tavoitteellista ja toteutuu vain yhdessä henkilöstön kanssa. Henkilöstö on mukana uudistustyössä ja etsii keinoja kustannustehokkaan tuloksen saavuttamiseksi. Se, että jos tässä vaiheessa valtuustokeskustelussa tuodaan esille niitä, kun on joitakin välineitä tuotu esille ja keinoja, jos ne otetaan jo nyt tavallaan rajataan, niin minusta se ei ole ihan hyvä viesti henkilöstölle. Minä uskonkin ja luotan kyllä meidän esimiehiin ja johtajiin siinä suhteessa, että tämmöistä palkitsemisjärjestelmää ei lähetäkään rakentamaan niin, että joitakin henkilökohtaisia euromääriä siellä katsotaan, vaan ne katsotaan kokonaisuutena ja yksikkökohtaisesti ja tapauskohtaisesti ihan erillä tavalla. Ja tuo, mitä Eero Halonen nosti esille tämän johtamisen kehittämisen toimenpideohjelman. Mä näen sen erittäin hyvänä asiana ja kannatan sitä, koska niin kauan kuin tässä kuviossa on ollut mukana, niin tämä johtamisen asia, johtamisen, minkälaista johtamista Oulun kaupungissa harrastetaan ja miten se käytännössä toteutuu tuolla arjessa, miten se palautuu sieltä meille erilaisten palautejärjestelmien kautta, niin siinä on kehittämistä. Ja jotta tämä kokonaisuus saadaan hyvin vietyä, niin nämä johtamiseen liittyvät asiat meidän strategiassa ja sitä tukevissa asiakirjoissa tulee ottaa vakavasti. Ja tämä Eero Halosen esittämä johtamisen kehittämisen toimenpideohjelma on hyvä ottaa myös tähän ohjelmakaartiin mukaan. Kiitoksia. Ja valtuutettu Myllyniemi, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja. Jos valtuutettu Halosen ponsi on kirjautunut sihteille, niin kannatan sitä. 22 vuotta, joo, mutta en ole mukana tätä systeemistä kaiken kaikkiaan 37 vuotta, niin kyllä tämä kaikista raskain on ja varmasti kaikista kallein. Täällä pitäisi olla 10 vuotta toimeen, että ei tarvitsisi ollenkaan palata asiaan. Valtuutettu Ervastin kanssa hyvin harvoin pääsee poliittisesti olemaan samaa mieltä, muista josta me olemme hyvin samaa mieltä. Mutta kyllä kannattaa, että tätä tosiaan luetaan ja avataan, niin virkamiehet kuin valtuutetukin. Täällä on puhuttu paljon asiaa. Tulin eilen illalla juuri Ruotsin maata 7 vuorokautta siellä ja semmoisessa tuppukylässä kuin Tukholma 4 yötä. Sitten kun kirjasin siinä Tukholman hotellin kirjaukseen, että olen kotoisin Oulusta, niin hotellin respa kysyi, että missä semmoinen yliopori on sitten. Mulla on silmät pyöriänä, että eikö se tiedä ollenkaan, että se on Skandinavian pohjoinen pääkaupunki. Niin se tuputti jotakin Oslua ja Kööpenhaminaa, etteikö nekin ole Skandinavia ja pohjoista. Yritin sitten muuttaa sitä. No yritin kaupan se, että joskus se sopisi Pohjois-Skandinavian pääkaupunki. Ei sekään auttanut. Sitten kun katsoin tosiaan sitä automittaria 2200 kilometriä Tukholman reissulla, niin tuli siihen tulokseen, että edelleenkin se Oulun logo pitäisi olla. Mä oon joutunut tätä vähän sievistelemään, kun tässä on pappia ympärillä ja lylykin tuolla aika lähellä.
Oulun logo voisi olla sitä tavalla, että Oulu on kaupunki, se tulisi ajatusviiva. Siis Oulu on kaupunki, Hilskatin kaukana joka paikasta. Silloin me voitaisiin tulla tunnetuksi, mutta jos me puhutaan Skandinavian pääkaupungista, niin kyllä meille nauraa naapurin hevosin. Ennen kuin annan valtuutettu Jämsä Uusitalle puheenvuoron, niin oikeastaan kysyn valtuutettu Haloselta, koska tuossa tuli Myllyniemeltä kannatus, että kun todettiin, että laitetaan yhdeksi toimeenpano-ohjelmaksi ja kaupungistrategiaa tukevaksi ohjelmaksi tämä meidän valtuustosopimus, jossa siis edellytetään hyvää johtamista ja työhyvinvointijohtamisen tavoitteellisuutta ja muuta vastaavaa, ja näin ollen myöskin olettaan, että kaupungin hallitus valtuutettu Halosen toiveen siitä, että johtamisen roolia on nostettava ja sitä on korostettava, niin ottaa huomioon, niin kysyn valtuutettu Haloselta, että jos tämä menisi tällä valtuustosopimuksen kirjaamisella ja tällä keskustelulla, käykö näin? Puheenjohtajana sopii vastata. Toki se käy niinkin, joskin ymmärtäisin, että se minun esitys ei ole ristiriidassa sen valtuustosopimus eikä mikään muukaan asia. Aivan, mutta meillä on sovittu, että toimeenpano-ohjelmista muuten päättää kaupungin hallitus, mutta sitten tästä valtuustosopimuksesta, kun se on 7 ryhmän yhteinen ja valtuusto on siitä sopinut, niin se kirjattaisiin tähän kohtaan yhtenä kaupungistrategiaa tukevana. Sitten valtuutettu Jämsä Uusitalo. Kiitos puheenjohtaja. Strategia on kunnianhimoinen ja valmistelu on ollut laajaa. Ja tämä on yhdessä tehty kompromissi. Tämä toteuttaminen tarkoittaa töitä ja tehtävää virkamiehille sekä luottamushenkilöille. Ja kuten täällä on puhuttu, niin nyt kun alamme hakemaan näitä toteuttamistapoja strategian eri linjauksille, niin minun mielestänikin on huomioitava se, että tällainen johdonmukaisuus eri linjauksien välillä ja näiden eri toimenpideohjelmien välillä, se, että ne eivät keskenään sitten ikään kuin vaikeuttaisi toista osa-aluetta, eli nämä kuitenkin linjaukset kulkevat päällekkäin ja limittäin. Yksi haasteellinen linjaus on tyytyväisyyskeskustan palvelutasoon, että tarkkailemme sitä, niin toivon, että myös meidän muiden kuin keskustan palvelutasoon kiinnitettäisiin huomiota. Tässä kun on keskusta isolla, niin se tietysti tarkoittaisi mahdollisesti puoluetta, mutta tämä mahdollisesti saattaa tarkoittaa sitten tätä keskustan aluetta, keskistä aluetta. Tässä itse asiassa voisi olla samalla tavalla myös tarkkailtu, ja luultavasti tullaankin tarkkailemaan myös tätä alueellista palvelutyytyväisyyttä, koska itse asiassa palveluiden saatavuus on mielestäni kriittisempää keskisen alueen ulkopuolella. Mutta mielestäni tämä strategiatyössä ollaan tehty hyvää työtä, ja on ollut hyvä, että siihen on laajasti päässyt vaikuttamaan eri maantieteellisiltä alueilta Oulusta luottamusmiehiä ja työntekijöitä. Valtuutettu Järvenpää, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, puheenjohtaja Talvitie tuossa kokouksen tai tämän asian käsittelyn alussa liittyen nimenomaan tähän johtamisjärjestelmään, tämän strategian merkitykseen johtamisvälineenä, teki esityksen, jossa kaupunginvaltuusto toteasi, että tämä Oulun strateginen ohjausjärjestelmä perustuu yhteen kaupunkistrategiaan, jonka avulla valtuusto ohjaa koko kaupunkikonsernin toimintaa. Ja lähtökohtanahan tässä koko paketissa on se, että kun on tämä strategia, en lähde sitä nyt analysoimaan tai enempää, mutta sen välineitä ovat nämä monet ohjelmat. Ja nyt sitten me haluamme vielä, kun todennäköisesti hyväksymme valtuutettu Talvitien tekemän esityksen, jonka toinen osa korostaa tätä valtuustosopimuksen merkitystä osa yhtenä toimeenpano-ohjelmana. Ja näistä lähtökohdista, niin tässä on sekä tavoitteita, strategisia linjanvetoja, mittareita ja pitkään ja huolella valmisteltu ja
asiakirjoja, elinkeinopoliittista ohjelmaa ja muuta, kaikki 7 siellä listattuna, niin kyllä meillä tätä johtamisaineistoa on tässä todella mittavasti, kun vain me pysymme ja pystymme hyödyntämään yhteistyömme ja nämä menetelmät niin, että me voimme edetä tässä määritellyllä linjalla. Se kista tulee olemaan vaikea. Valtuutettu Kemppainen kannatti jo puheenjohtajan esitystä, mutta itse asiassa pyysin tämän puheenvuoron kannattaakseni puheenjohtajan esitystä, niin kannatan vielä toiseen kertaan. Kiitoksia ja valtuutettu Ojalehto, olkaa hyvä. Kiitos, arvoisa puheenjohtaja. Jää nyt hiukan epäselväksi vielä tämä tilanne. Haluaisin Eero teki konkreettisen ja erittäin hyvän lisäysesityksen tuohon, jota valtuutettu Kemppainen kannatti tuossa aikaisemmin. Tähän Myllyniemi. No Myllyniemi kannatti sitten taas ponsiesitystä, niin tässä se kysymys olikin, että tuota käsittääkseni se oli niin kuin lisäysesitys, jota Kemppainen kannatti tuohon ja on kyllä itse ihan samalla linjalla, että silloin tämä sinänsä äärimmäisen tärkeä asia nousi sille kuuluvaa arvoonsa, kun sekin, se mainittaisi tuossa valtuustosopimuksen lisäksi. Niin, puheenjohtajana tässä totesin äsken, että toimeenpano-ohjelmista ja niistä päättäminen kuuluu kaupunginhallitukselle ja kaupunginhallitus on todennut ja tähtänyt, että kaupunkikulttuurista tehdään oma toimenpideohjelma valtuustolle. Esitetään nyt, että tätä meidän yhtä kaupunkistrategiaa tukevana toimenpideohjelmana pidetään meidän valtuustosopimusta, joka on 7 poliittisen ryhmän yhteisesti kesäkuussa hyväksymä valtuustosopimus tälle valtuustokaudelle. Ja luin sieltä niitä kohtia, joissa puhutaan siitä, että sen sopimuksen eteenpäin vieminen ja niissä raameissa pysyminen niin vaatii sitä muun muassa hyvää johtamista ja työhyvinvointiin panostamista. Ja näin ollen kysyi valtuutettu Haloselta, että hänen esityksensä siitä, että johtamisen roolia on nostettava ja korostettava erityisesti ja siihen liittyvää toimenpidepano-ohjelmaa tehtäisiin, niin kysyin, että voisiko hän tämän esityksen peruuttaa ja näin ollen tavallaan keskustelu tästä kaupunkistrategian kohdasta ja siitä, että johtamisaineistoa on, mutta siihen on panostettava, niin tältä keskustelulta kaupungin hallitukselle menisi tiedoksi ja toisaalta myöskin sitten ne tekstit, mitkä on valtuustosopimuksessa hyväksytty tältä osin, niin on se meidän yhteinen tahtotila. Eero, valtuutettu Halonen veti esityksen pois. Nimenomaan kysyin sekä, että näin ollen niin keskustelu on päättynyt ja päätösesitys siis sillä täydennyksellä, että kaupunginvaltuusto toteaa, että Oulun strateginen ohjausjärjestelmä perustuu yhteen kaupunkistrategiaan, jonka avulla valtuusto ohjaa koko kaupunkikonsernin toimintaa. Lisäksi kaupunginvaltuusto hyväksyy, että Oulun kaupunkistrategiaa tukevana yhtenä toimeenpano-ohjelmana on valtuustoryhmien hyväksymä valtuustosopimus vuosille 2013-2016, joka vielä tämän päätöksen yhteyteen asiakirjaksi liitetään. Ja päätetään tältä osin keskustelu ja päätösehdotus lisäyksen mukaisesti. Ja sitten totean, että tuolta sivulta 4 toisen kappaleen lause tästä ohjausjärjestelmästä, niin se teknisenä korjauksena poistetaan, koska se on siellä tekstin yhteydessä muuallakin käyneen näin. Sitten vielä kysyn, että hyväksyykö valtuusto yksimielisesti nämä lisäykset tähän päätösehdotukseen? Hyväksyy. Hyväksytty ja pykälä 2 on päätetty.